Miksuu, pikku Veikko pikku autossaan. Miksuu, tiuku kilkataan nyt Hiekkonen, onnellisin on lelumaan. Kaikki niksun ystävät kohta pääsevät jännittävään seikkailuun nyt kaikki vuorollaan. Miksuu, miksuu, miksuu. Lelumaassa kävi pyörinä ja pyörinä. Miksu kiillotti autoa niin rivakasti kuin ikinä pystyi. Kiillä nyt, pikkuauto. Kiillä. Minulla on hurja kiire. Sinähän touhukkaalta näytät. Nyt on kova kiire. Minun on vietävä Jumbo rautatieasemalle. Meinasi heittää tämän köyden pois, mutta etkö sinä tarvitse tätä autossasi? Voisit vaikka hinata sillä jotain. Hienoa. Kiitos, Karhuvaari. Siitä on varmaan hurjasti hyötyä. Herra Jumbo, joko olet valmis lähtemään asemalle? Pitäisikö tästä jo lähteä? Minä olen juuri syömässä. Olkoon menneeksi, jääkö jälkiruokot syömättä? Voi minun pikkuista autoparkaani. Sinä olet tainnut syödä paljon jäätelöä tänään. Minä en saa tätä ovea kiinni. Mikä harmi. Kipahdan tästä vielä tiellä. Älähän hermostu. Pidän sinut tällä köydellä autoon kiinni. Tämä on kahvilan syytä. Antoivat minulle liian monta jäätelyä. Kyytiin! Kaikki kyytiin! Herra Jumbo, mihin sinä olet menossa tänään? Menen merenrantaan veljeäni tapaamaan. Minä palaan takaisin iltajunalla. Ole hyvä ja tule viemään minut kotiin. Kyllä tulen. Ai Miksu, kiva nähdä sinua. Hei Nooranukke, haluatko, että vien sinut kaupunkiin? Sopii mainiosti. Sain valtavan laatikollisen kirjoja myyntiin ja se on hurjan painava. Tähän tarvitaan nyt jotain, jolla sitoa laatikko ja vetää se auton luo. Mutta sinullahan on tuo köysi. Onko? Hyvänen aika. Kävipä tuuri. Tiesinhän, että köysi on hyödyllinen. Kaskas Tessilalle! Oletpa sinä kiltti, kun autat Nooraa tällä tavalla. Nyt ollaan jo melkein perillä. Työnnä, Noora, työnnä! Mikä tämä on? Tämä on kirjalaatikko, herra Huojuva. Kas noin. Kiitoksia oikein paljon, Miksu. Ja kiitos sinulle, Tessi, että pidit huolta koivusta. Anteeksi vaan. En mitenkään halua olla vaivaksi, mutta taidan olla juuttunut tämän laatikon ja Nooranuken kojun väliin. Voi herra Huojuva parkaa. Tarvitsemme köyttä, jotta voimme vetää hänet pois. Minulla on köysi. Auta minua sitomaan se herra Huojuvan ympärille. Minusta ei ole sopivaa kiskoa herra Huojuvaa köyden jatkona. Ei me aiota kiskoa herra Huojuvaa. Minun autoni tekee sen. Minulla olisi pieni pyyntö. Älä kisko minua liian lujaa. Muuten voi käydä niin, että lakkaa ikinä huojumasta. Älä ole huolissasi. Siirrytä moottorin huippukierroksille niin, että saat yhden kunnon nykäisyn ja pääset irti. Ole varovainen. Kiitos, Miksu. Hyvä, Miksu. Haluaisitko tulla syömään mansikoita ja juomaan teetä minun luokseni? Voi kiitos, Tessi. Lepotauko on tosiaan paikallaan, koska illalla minun on haettava herra Jumbo asemalta. Ai, katso.
nätistä vaan, että toit minut kotiin. Nyt minä haluaisin, että autat minua purkamaan matkatavarat. Ainahan minä autan matkustajia. Hyvä tavoite matkatavaroita ei enää ole. Eikä ole enää autoakaan. Auto, missä sinä olet? Voi ei, en laittanut jarrua päälle. Sido auto tähän pyyhkipylvääseen. Hyvä on. Sido sen tällä hyödyllisellä köydellä. Nyt se pysyy paikallaan sillä välin, kun nostamme loput laukut ulos. Tattista vaan, miksu. Annan sinulle 3-5 pennistä. 2 auton käytöstä ja 1 köyden käytöstä. Voi kiitos. 3-5 pennistä. Minä olen onnen poika. Miksu! Mitä ihmettä tuo kamala meteli on? Joku jahtaa minua. Parasta ajaa poliisiasemalle ja kertoa konstaapelille. Miksu! Ei. Mitä sinä oikein teet? Sinä oot katulehtiä keskellä yötä. Voi ihmettä. Samanlainenhan on Jumbonkin talon edessä. Se on sidottu sinun autoosi. Miten katulyhti on voinut sitoa itsensä sinun autoosi? Nähkääs, konstaapeli. Toin herra Jumbon ja hänen matkatavaransa kotiin. Ja jokin meni vikaan ja auto karkasi. Ja minulla oli tämä köysi. Ja sitten sidoit sen lähimpään lyhtypylvääseen. Erikoinen selitys. Ikävä kyllä saat viedä minut nyt herran Jumbon luo, jotta voi kysyä. Onko tarinasi totta? Ikävää häiritää näin myöhään, herra Jumbo. Olen aina valmis auttamaan poliisivoitto. Tämä Iksu tässä on antanut minun ymmärtää, että katulyhti on sidottu autoon siksi, että kun hän purki matkatavaroita, hän sitoi mainitun auton mainittuun katulyhtyyn estääkseen mainittua autoa karkaamasta. Niin minä tein. Tuolla hyödyllisellä köydellä. Hetkinen. Onko tämä tarina totta? Kyllä on, herra konstaapeli. Siksi tunsin velvollisuudekseni seisoa tässä taskulla mun kanssa ja leikkiä katulyhtyä, kunnes apu saapuu. Mainiosti toimittu. Kiitos, herra Jumbo. Iksu, kertomukseni on vahvistettu. Voit ajaa minut takaisin poliisiasemalle. Kiitos, konstaapeli. Kiitos, herra Jumbo. Hyvää yötä. Herra konstaapeli, unohditte katulyhdyn. Kai minun on seisottava tässä koko yö. Pelkään pahoin, ettei kukaan huomaa minua. Ehkä minun on seisottava tässä päivästä päivään. Yöstä yöhön, viikosta viikkoon, kuukaudesta kuukauteen, vuodesta vuoteen. Niksu! Et vieläkään ole ilottanut tuota katulyhtyä. Te ette muistuttanut minua siitä. Voi harmi. Nyt minä en voi voittia sinua. Tiedän. Se on tosiaan hyvin hyödyllinen köysi. Miksu, pikku Veikko pikku autossa. Miksu, tiuku kilkataan nyt miekkonen, onnellisin on leumaa. Kaikki Miksun ystävät kohta pääsevät jännittävän seikkailun kaikki vuorollaan. Nyt on aika nyökyttää ja vilkuttaa. Väsyneenä painaa Miksu päänsä tyynyn ja odottaa, mitä huomen tuo tullessaan. Miksu, miksu,